kaikille, meikäläisen nimi on Jon Loks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä video aiheena on, että nyt pakotaan. Joo. Pitkästä aika tulee pakkaamisvideo. Muutama pakkaamisvideota on tullut. TikTokin nimen muodossa tänne. Mutta nyt tulee ihan videona vaan. Joo. Täytyy laittaa M15:lle viestiä, että TikTok-liveä ei ole, koska se aina kysyy. Näin, aina laittaa, että ei näy. Tai missä live? Niin kuin aina aamulla. Tosi aikaisin. Se lähti 0637. Missä live? Vai teetkö aamulivetä? Siinä mä laitan, herra jestos, M15. Miten nukkuessa voi tehdä aamulivetä? Tai siis liveä muutenkin. Mun tietääkseni ei voi mitenkään tehdä nukkuessa live. Noin nyt sinne. Lähti mä lainoin sinne herra. M15 on sellaisen viestin, että liveä myöhemmin. En edes tiedä, miksi koko ajan lähettää. Missä live? Milloin tulee live? Kyllä se varmaan näkee. Kyllä se varmaan näkee sen, että ei ole live. Se varmaan näkee kylläkin itse, jos mulla on live päällä. Jos mulla ei ole live, niin sit ei ole live. Niin en mä tajun, mistä sitä täytyy kysyä koko ajan. Milloin live alkaa? Missä live? Miksei live näy? Miksi ei tule liveä? Vaikka mä välillä ilmoitan TikTok-videolla jo, että ei tulisi live tänään. Ei, siltikin. Välillä on menettänyt sen kanssa ja totaaliset hermot.
Mitä on se? Peli mitä? On tuo. Tätä voi myös pelaa. Voisi pitää koko pelillä niitä. En mä tiedä, mut joo. Hei, vois tätä uudestaan pelata. En tiedä livenä, mut. Vaikka mä olin jo tehnyt tästä videosarja, mut. Viikonloppuna vois tuota Keisan ja Vatserin sinisen karkkikipo ja tämä. Joo. Ja Vatserin ajas mössin tuota täällä. Ai vitsi. Tablettikin meidän unohtuu, mutta ei onneksi. Laturi ainakin mukaan ja joo. Tänään vois tehdä 3 pelilivee. Sen takia, koska en ole livettänyt 2 päivää. Tää laivalippu. No. Miten nää on näin vaikea? No. Laivalipulle. Käyn tälleen. M15 kysyisi jo eilen, että meikö ensi viikolla uudestaan laivalla? En mä heti mene. Ei mua kiinnosta niinku matkustella koko ajan. Noin. Mun täytyy ensiksi pitää pitkä tauko ennen kuin mä menen taas laivalle. En mä heti uudestaan jaksa mennä.
En mä millä tietokoneella pelaa. Minä pelaan tällä. En mä tykkää pelaa tietokoneella ollenkaan. Ei oo mennyt. Mene sormet sekaisin, jos pelaa tietokoneella. Mä en osaa pelata tietokoneella. Niin, että konsoli on paljon helpompi kuin TikTokissakin sitä koko ajan. Mitä pelejä pelaat? Millä konsolilla pelaat? Vaikka mä olen monta kertaa vastannut, että konsolilla, eli pleikkarilla pelaa, mutta ei. Silti joka päivä livessä. Millä pelaa? Mitä pelejä pelaaja? Vaikka mä oon monta kertaa sanonut, että mä en enää vastaa siihen kysymykseen, jos ei ymmärrä, sit ei ymmärrä. Ja sit sitäkin kitistä, että miksi ei mikistä porukkaa täältä? No. Se on mun live. Se on mun live. Ja mä saan tehdä mitä vaan, mitä mä haluan. Ei tarvi kitistä siitä. En mä tiedä, miksi jokaisesta asiasta täytyy kitistä. Onks ne pikku muksoimu? Jokaisesta asiasta täytyy kitistä. Vähän tuntuu siltä. Miksi ne ikinä mieti itsekseen, että miksi mä mykistän? Kun se johtuu niistä tietystä tahoista, johtuu niistä, miksi mä mykistän? Ei. Mun mielestä ei sitä edes tarvitse ihmetellä. Mä oon sitä mieltä. Että joo. Sukat puuttuu. Oi. No, jos puuttuu, niin jos on,
kasvisruoksukat, niin hyvä vaihto on. Sitten kaksi sukkaa, jos ei olekaan. Joo. Mut joo. Tää video taitaa olla nyt tässä. Se on sitten. Moro! Tilaa kanava marraskuun kunniaksi. Tilaa kanava.